Ai, jäätävä, niin se on terveellistä. Kuvaako se muuta? Joo. Hyvä. Jäätävä, niin se on terveellistä. Elikkä hillittömät hyvät huomenet ja katsokaa, meikäläisellä on täällä paketti ja tästä saamme kiittää Jan Patrikkia. Äärettömät kiitokset Jan Patrikille. Me katsotaan, mitä ihmettä täällä on. Nimittäin tuli tällainen niin sanotusti ennakkoon tällainen joulupaketti. Täällä on kuulkaa, tähän näyttää oikein kuulkaa, herttileiri. Siis täällä on tuota niin, mitä ihmettä? Ladattava LED-pipo. Siis oikeesti. Ja mitä ihmettä? Täällä on toinenkin ladattava LED-pipo. Täällä on sinulle toinen. Ole hyvä. Kiitos. Voi vitsi viekö. Aivan jäätävä homma. Ja sitten. Oi. Siis täällähän on LED-valo. Kaikki muistaa, että meikäläisellä on nuo LED-valot tuolla autotallissa, niin aika häijyssä hapessa. Siis siitä valaistusta oikeasti tarvii. Ja siis niin, ja tämä on itse asiassa tämä on liiketunnistimella oleva valo, eli tämä on toimii tuonne ulkotiloihin tämä liiketunnistin. Joo. Siis aivan järkyttävän isot kiitokset. Siis katsotaan mitä täällä on. Jännite 220-240 volttia. Joo, eli kyllä tämä on ihan oikea valaisi. Ja voi vitsi viekön. Ja joo, tämä tarkoittaa sitä, että tämä on tuota niin IP44, eli tämä toimii ihan tuota ulkotiloihin tuota. Hoi vitsi viekö. Aivan hillittömät kiitokset Patrikille. Me jäädään tänne tutkimaan näitä valaisusysteemiä ja näitä ja minäkin. Hei, me kokeillaan lamppu kahattua päähän. Kumman sä haluat, harmaan vai mustan? Mustan. No niin, sä saat tämän mustan. Ota hei, oi, no niin. Tässä on tuo musta. Sinä saat sen. Täältä. Laitetaanpas. Jesus sentään, oho, on kirkas. Oho. Oh. Jestas, tämähän on kuukaa. Tämähän kuukaa oikein tehokas valais. Voi vitsi viekö. Aivan huikeeta valo pimeyteen, heippa!